Moikka! Tänään ollaan tehty kaupunkireissu ja tuhlattu rahaa. Useampi satku, useammassa kaupassa käyty. Mutta ei tässä nyt varsinaisesti mitään turhaa ostettu. Että kaikki nämä, mitä nyt tuli hommattua, niin omalla tavallaan tarpeellista. Aloitetaan vaikka tästä lehtipuhaltimesta, niin tästähän mä puhuin, että tarvitsisi jonkinlainen hommata, ja nyt sitten tuolta Motonetista löytyi tällainen halpa polttomoottorikäyttöinen lehtipuhallin, ja siitä on jo video Isäntävinkkaa kanavalla, että haluaa tarkemmin nähdä, että minkälaisesta aparaatista on kyse, niin sieltä löytyy sitten tästä sitten video. Mutta joo, 119 jotakin. No, alle 120 kuitenkin hintaa. Samalla ostettiin sitten, tai oltiin ostavina tähän myös sitä pienkonepensaa, mutta eihän se sitten käynyt, kun tämä vaatii 4%, se ei ole kuin 2% kaksitahti tavaraa, niin se ei silleen mennyt ihan kohilleen se ostos. Motonettiin meni sellainen 141 €. Sitten tartti käydä tuolla K-raudassa. Tässä on 3 pakettia näitä ilman suodattimia. Eli tällainen suodatinsarja Valox Digit SE 130. Niin tuohon meidän ilmanvaihtokoneeseen. Näitä on nyt 3 pakettia. Nämä on K-raudasta. En hintaa nyt, en tiedä, isäntä kävi nää ostamassa, mutta kysyn siltä ja laitetaan vaikka tohon noin hinta, niin paljon noihin meni. Sitten ostoslistalla oli myös käynti Tokmannilla. Sieltä tämä tarjouslehti tuli, niin tästä sitten tein listan, että mitä ostettaisiin. Ne tavarat nyt sitten on tässä. Nämä, siis mitkä on tässä näin, niin on nyt tosiaan tuolta Tokmannilta ostettu, ja näihin meni 100 € 46 €. Eli 100 € 45 €, kun pyöristetään. Se, mitkä oli siellä nyt esimerkiksi tarjouksessa, niin oli näitä Marabun suklaaleviä, niin sai kympillä sai siis 6. Ja tässä on ihan tällaista Sveitsin pähkinä, sitten on 2 daimia ja 2 minttu. Suklaa. Nämä oli mun ostos. Isäntä halusi itselle ostaa ihan Fazerin suklaalevyn. Ja jos noin 6 maksoi 10, niin tämä yksi Fazerin suklaa oli 2,49 €. Sitten 3 kappaletta tuollaisia roskakasseja. Tässä on 25 kappaletta yhdessä, 25 litraa. Nämä oli 3 € yhteensä nämä. Sitten tällaista Marlin Natur 4 hedelmä mehua. 4 kappaletta. Ne oli 7 €. Sitten ananasmurskaa ja
ananaspaloja. Nämä oli silleen, että 7 purkkia oli aina 5. Eli tässä on nyt 20 sitten tätä ananasta. Sitten tällaista, mitä en ole aikaisemmin koskaan maistannutkaan, niin karpalo kivennäisvesi, 1,5 litran pullo. Näitä on 3 kappaletta ja nämä maksoo 2,70. Sitten se, mikä oli vielä tarjouksessa, niin oli sitten nämä Whiskas kissan muona, tämä perinteinen laitelma. Tässä on 24. Elikkä aikaisemmin, tai normaalistihan mä ostan tämän, missä on 12. Niin tää on jo 3,95 tää nyt sitten on. Mut kuitenkin, niin nyt tää missä on sitten 24, niin näitä, nää 2 pakettia ja makso 13,50. Et aika verrankin halvemmaksi tuli. Sitten mikä vielä oli siellä tarjouksessa, niin oli sitten lampi, WC-paperi, tässä on 32 rullaa, niin se oli 12,90 ja 9,90 on sitten tämä lampin talouspaperi, siinä on 16. Elikkä nämä oli ne, mitä nyt niin kuin oli tästä tarjouslehdestä pongattu. Sen lisäksi me ostettiin sieltä ensi vuodelle kalenteri. Elikkä tämä on tällainen, missä on tämä kierre. Tällainen se täytyy olla. Ja se sitten pelittää, niin se oli sitten 6,99 hintaa silleen. Nyt oli vielä tuolla 3 litran pänikkä nestesaippua. Ja tämän hinta oli 3,49. Ja vielä mitä mä otin, niin on näitä kasepähkinöitä. Nämä on tosi kalliita. 8,49 tää 400 grammaa. Pähkinät on kyllä tyyri. Elikkä nää oli nyt sitten tosiaan sieltä Tokmannilta. Ja sen lisäksi käytiin vielä tuolla Prismassa. Mitäköhän mä laitoin sen kuitin tasku. Elikkä tehtiin ruokaostokset. Ja sieltä ei sitten ollut. No, 2 muovipussia jouduin ottamaan. Mut muuten nämä on niinku ruokaostokset. Niin, nämä oli sitten 103,26 €. Tämmönen kaupungissa käyntipäivä oli meillä tosiaan tänään. Sadepäivä, niin ei oikein mitään hommiakaan tuolla ulkona nyt sitten viittinyt alkaa tekemään. Niin käytettiin tämä päivä nyt sitten taas näiden kaikkien ruokavarastojen täydentämiseen ja
tarpeellisten ostosten tekemiseen. Mutta joo, tosiaan jos tuosta lehtipuhaltimesta olette kiinnostunut, niin sieltä Isäntä vinkkaa -kanavat löytyy siitä sitten kattavampi video. Tai ehkä mäkin siitä nyt teen sitten jossain vaiheessa, kun mä pääsen sitä tuolla ulkona sitten käyttämään. Saattaakin tulla siitäkin sitten jonkinlaista pätkää sitten jossain. Mutta tästä tällainen ostosvideo nytte oli tällä kertaa. Moikka!